No moi. Tämä on vähän erilainen video tällä kertaa. Jaskilla on tänään siis synttärit. Tai siis silloin kun te näette tämän videon, niin eilen synttärit. Eli mä kuvaan tätä sunnuntaina ja tämä tulee julkimaanantaina. Mä näen Janskin huomenna. Se on menossa johonkin päin Etelä-Suomea ja tulee Tampereen kautta, niin mä näen sen nopeasti niin kuin noin 20 minuutin ajan. Tampereen rautatieasemalla. Se on eka kerta, kun me tavataan. Aika pelottavaa. Ja mä ajattelin, että mä hankin sille oikein kunnon lahjan. Me kaikki tiedetään, että Janskin elämä on aika vaikeaa, koska se janskeilee koko ajan, kävelee päin tolppia ja näin poispäin. Ja mä löysin niin sopivan kortin sille. Sinun ikäisellesi on jo sattunut kaikenlaista, ja tämä päivä tuskin on poikkeus, sillä pidämmehän juhlat. Mä oon kirjoittanut tänne jotain taakse, mä näytän sen kohta mitä. Tuolla on teidän lähettämiä faniposteja tuolla noin, ei katsotaan niitä nyt, katsotaan ne myöhemmin. Ja tuolla on toi mun Vildy nukke, älkää välittäkö siitä. Eli mä tein sille selviytymispakkauksen, mä tiedän, en osaa kirjoittaa. Toi on S, sovitaan niin, vaikka se näyttää viitoselta ja joltain oudolta numerolta. Katsotaas, mitä mä hankin sille. Mä ajattelin, että se tarvii tämmösen, että selviää hengissä. Eli, katsokaa. Siellä on vähän vaikka mitä. Nyt mä voin näyttää tämän kortin. Mä tiedän, mua on karmea käsiala. Janskina oleminen on välillä melko vaikeaa. Tässä siis selviytymispakkaus. Onnea. Sisältö. Laastareita ja kylmäkeeliä vahinkojen varalle. Puretaan sitä. Mä en tiedä, että saanko mä näitä mahtumaan enää tänne sitten sen jälkeen. Kyllä. Laastareita ja kylmäkeeliä. Tämmöisiä söpöjä laastareita. Se varmaan tykkää näistä. Eli kun se kävelee päin tolppaa, niin se voi laittaa sitten laastarin nenäänsä ja hieroa siihen kylmäkeeliä. Ehkä kannata tuota hieroa haavoihin, mutta kuitenkin. Seuraava vaihe kortissa. Pikaliimaa ja teippiä hajonneiden esineiden korjaukseen. Eli täältä löytyy teippiä ja pikaliimaa. Saa korjata sitten verhotankoja tai mitä hajottaakaan. Otsalamppu. Mitä mä oon kirjoittanut tuohon? Jotta näet tolpat paremmin. Se saa sitten kulkea jossain metsässä tämä päällä tai päässä jo. Ei törmää tolppiin sitten niin helposti. Sori äsken, kun mä kiusaan sua siitä niin paljon, mutta se oli hauskaa. Ja palovaroitin tulipalojen varalle. Eihän me nyt haluta, että Janski polttaa kämppänsä. Joten se. Pillimuki, tämmönen hauska versio, jotta näppäimistö välttää vesivahingot. Sitten täällä on jotain sisälläkin. Mä sotkin mun sormeni tussi. Täällä on hyttysmyrkkyä. Janski valitteli joskus, että se on yrittänyt kuvata jotain yövlogia. Ja niin kun, hyttyset oli kiusanneet, että se on juostus siellä sitten niin kun, eespäin. Tai niin kun, pakoon niitä sitten. Sanoinko mä jo? Eikä siis, että näppäimistö välttää vesivahingot. Suklaata lievittämään janskeilun aiheuttamaa mielipahaa. Ja sitten lammasunillelu suojelemaan tolppapainajaisilta. Mä tein tän itse. Eli tää lammasjuttu lähtee siitä. Jotkut on varmaan huomannut, että mä oon jotain puhunut lampaista ja Janske, se on vähän pinopää. Käännä päätäsi. Noin. Eli siis yhden Janskin kaverin kanssa niin kun puhuttiin just Janskin synttäreistä ja Janske sitten arvasi, että mä oon jotain suunnittelemassa. Ja me ruvettiin kiusaamaan sitä silleen, että niin kun, että mä hankin siihen lampaan, että jotain pörröistä ja pehmoista ja että lampaat on ihania ja näin poispäin. Niin ihan pakko oli tehdä tämmönen, että on neula huovutettu siellä piippurassia, mitä se on, niin jaloissa ja muuten se on ihan pelkkää huovutusvillaa. Ja tuli ihan hauska, eilen illalla väkersin. Ois voinut kyllä vähän paremmin huovuttaa. Siinä on pinkkiä korvistakin. Semmonen. Mä ajattelin pakata se oikein tämmöiseen miehekkääseen pinkkiin pakkauspaperiin. Katsotaan kohta, mä oon pakannut sen, niin että miltä se näyttää. Mä luulen,
luulen, että se ihan tykkää tästä ja tämä tulee varmasti tarpeen ainakin sille. Jees, ei tämän kummempia. Mä näytän ton valmiin paketin vielä, mutta muuten moi moi. Noin, tuommoinen siitä tuli sitten. Tiedän, mä en ole mikään paras paketoija, mutta pitäisi olla ainakin tarpeeksi pinkki. Katsotaan, mitä Janski on mieltä asiasta. Eli ei kai muuta. Mä aina vähän lyön yli lahjojen suhteen. Mua kaverit niinku aina naurelee sille, että kun osaan kulma hankkia hyviä lahjoja niille. En tiedä, että onko tää nyt sitten hyvä. Saa nähdä. Mutta ei muuta. Moi moi!